Päivi Rossinen ja minulla tänään vieraana on Taru Lammi. Kerro Taru vähän itsestäsi. No, hyvää huomenta kaikille. Tosiaan mun nimi on Taru Lammi ja olen täällä kunnon paikassa Lantiopohjan fysioterapeutti ja muutenkin toki fysioterapia ja liikunnanohjausta täällä teen. Ja tosiaan minunkin mielestä erittäin tärkeä aihe tänään, mun suosikkiaihe on tämä Lantiopohjan fysioterapia ollut kyllä pitkään ja siihen tosiaan olen muutamia vuosia sitten. Näin. Ensin muutama käytännön asia, eli teillä siellä mikrofonit on kaikilta mykistetty, jos tulee, ja toivottavasti kun tulee kysymyksiä, niin laittakaa niistä viestiä sinne viestikenttään, niin käydään ne kysymykset sitten lopuksi läpi. Ja toisekseen niin tämä webinaari tallennetaan, ja tallenteet on nähtävissä myöhemmin niin kunnon paikan nettisivuilla, ja siellä semmoisessa osiossa kuin hyvää huomenta kunnon paikasta. Ja ennen kuin minä päästän tuon Tarun noihin tärkeisiin asioihin kertomaan, niin muutama asia siitä, missä me ollaan. Noin. Eli kunnon paikka on Siilinjärvellä, Siilinjärven kunnassa. Me ollaan Kuopion torilta 10 kilometriä pohjoiseen päin, ja autolla kun sen kulkee, tuo 10 kilometriä, niin pääsee 12 minuutissa moottoritietä ja Kallansiltoja pitkin. Ja täällä Kallaveden rannallahan me ollaan. Ja sitten me ollaan tuommoinen iso kylpylähotelli. Meillä on paljon kokous- ja ravintolatiloja. Majoitukseen löytyy reilusti 300 majoitusta. Ja sitten tuosta meidän pääovesta niin vasemmalle puolelle löytyy meidän liikunta- ja hyvinvointi- ja kuntoutustilat. Ja päivittäin joka päivä meillä käy reilut 800 vierasta, mikä on aika paljon asiakkaita. Nämä webinaarisarjat on Maaseudun sivistysliiton tukemia, ja sen takia tuolla kaikilla meidän webinaarisivuilla seikkailee QR-koodi, josta QR-koodin kautta pääsee ilmoittautumaan Maaseudun sivistysliiton uutiskirjeen tilaajaksi. Kiitokset Maaseudun sivistysliitolle. Ja sitten, mitä Taru haluaisit kertoa näistä Lantionpohjan lihaksista ja Lantionpohjan toiminnasta? No siis tosiaan tänään on aiheena tämä keskivartalon salaiset sankarit. Ihan tosi hyvä tämä otsikko mielestäni. Eli tämmöinen todella tärkeä aihealue ja ehkä väheksytty ja ehkä myös tiedostamaton alue meidän ihmiskehossa ja minkälainen merkitys sillä on, niin päästään pikkusen tänään pintaraapasu ottamaan tästä aiheesta. Eli tämähän on laaja kokonaisuus loppujen lopuksi, mutta kyselkää ehdottomasti tässä webinaari-aikana, niin mielellään kyllä vastailen sen, minkä kykenen näillä tiedoilla. Ja lähdetään vähän katsoa pintaraapasu tosiaan, että mistä näkökulmista se lantionpohja olisi tärkeässä roolissa meidän elämässä. Ja seuraavaksi varmaan sittenkin mennään asiaan, että miksi se koskettaa meitä kaikkia. Joo. Eli tosissaan niin kaikilla meillähän on lantionpohja ja nimensä mukaisestihan tämä on tämmöinen lattia, vähän niin kuin talokin tarvitsee sen pohjan, eli ei voi mitään taloa rakentaa, jos ei ole perustukset kunnossa, eli se on kyllä semmoinen todella tärkeä alue keskivartalossa ja vaikuttaa ympäri kehoon. Silloin kun se on hyvässä kunnossa ja sitten myös rupeaa huomaamaan niitä oireita, jos se rupeakin sieltä vähän pohja niin kuin häviämään tai sinne tulee jotakin häiriöitä. Ja tosiaan hyvin toimiessaan niin ennen kaikkea tukee koko kehon toimintaa ja selkää ja alarajojen toimintaa, eli toimii tämmöisenä niin kuin voimien jakajana sit yhdessä muiden vatsalihasten kanssa. Ja tosissaan niin iästä ja sukupuolesta riippumatta niin kenelle tahansa voi tulla toimintahäiriöitä, että riippuu paljon niistä taustatekijöistä, mutta voi olla, että tällä hetkellä et kärsi mistään oireista, mutta parasta hoitoa onkin ennaltaehkäisy.
Eli sitä aina korostaisin, että sitä tietoisuutta ja tietoa tästä aiheesta olisi tärkeää edelleen nykypäivänä levittää lisää. Eli vieläkin tämä on vähän semmoinen piilossa oleva asia, vaikkakin nykyään esimerkiksi sosiaalisessa mediassa on paljon tämmöisiä somevaikuttajia, puheenpyssäreitä, jotka tästä niin kuin jo tietoa jakaa, niin on semmoinen aihealue, että ehdottomasti ennaltaehkäisy on tärkeää ja se tieto. Mutta rupeaa huomaamaan, jos niitä häiriöitä tulee, niin viimeistään siinä vaiheessa voi ollakin semmoinen kysymys mielessä, että pitäisikö mennä jonkin ammattilaisen tyköön. Ja tosiaan niin ei ole aina niin yksiselitteistä, että onko siellä, että joku saattaa tietääkin tästä aiheesta sen, että hei, että on heikentynyt lantionpohja ja jonkinlaista oiretta on vaikka virtsankarkailuun tullut, mutta se on paljon monimutkaisempikin aihekokonaisuus, eli siellä voi olla se vahvuus, elastisuus, mikä ikinä niin kuin semmoinen kireys tai yliaktiivisuus, ei välttämättä aina se, että rakenteet on vaikka jotenkin niin sanotusti löystyneet, elastisuus hävinnyt tai muuta tämmöistä. Mutta sitten se rupeaa tosiaan huomaamaan, niin esimerkiksi oireina virtsankarkailu, ulosteen kaasun karkailu, jotain muuta, kipu, paineen tunne ja hyvin monimuotoisia tekijöitä. Hengitys liittyy todella oleellisesti siihen lantion pohjaan. Ja jos hengitys on pinnallista, niin se voi taas vaikuttaa siihen kokonaisuuteen juurikin esimerkiksi selkäkipuiluna tai jonain muuna. Mutta mikä Tavu sai sinut aikoinaan erikoistumaan tähän lantionpohjafysioterapiaan? Joo, tosiaan niin tämä on semmoinen itselle semmoinen lempilapsi tämä aihe ja oikeastaan aika monella ihmisellä varmaan usein ne kiinnostuksen kohteet ehkä liittyy siihen, että itse on kokenut jotain. Ja mullakin täällä omassa taustassa nuoruudessa tai niin kuin nuorena aikuisena on ollut oireita ja omat kokemukset toimintahäiriöistä on myös sivittäneet niin kuin sitä matkaa siihen, että halusin niin kuin oppia tästä aiheesta lisää ja sain myös avun omiin oireisiin lantionpohjan, niin kuin, ehkä ihan lantionpohjan fysioterapeutin avulla, mutta siitä tietävän lantion tai niin kuin fyssarin kautta ja rupesin sitten selvittää sitä aihetta lisää, niin sain ne omat oireeni silloin parikymppisenä niin loppumaan ja paradin ikään kuin. Eli siis ihan täysin iästä riippumaton, että voi tulla nuorille. Sinäkin olet paljon liikuntaa harrastanut elämässä aikana. Kyllä. Liikkuvalle nuorelle. Olin ihan terve ja kaikki oli ihan sinänsä hyvin, mutta sitten se olikin paljon monimuotoisempi se vyyhti siinä ne taustat, että miksi niitä oireita sitten oli. Kyllä. No millaista sitten oikeasti on, kun lantionpohja ei oikein toimi kunnolla? Joo, eli tuossa vähän jo mainitsinkin niitä, niin kuin yleisin on tämä inkontinenssi, ja inkontinenssi sanana voi olla useille ihan tuntematon, mutta tarkoittaa siis juurikin tämmöistä pidätyskyvyttömyyttä tai lievää, niin kuin graavimpaa, miten se sanoo, siellä voi olla eri niin kuin tasoisia inkontinensseja, mutta se voi liittyä tuohon virtsan ulosteen kaasun pidätykseen. Ja inkontinenssiahan on, eli virtsan karkailua, ulosteen karkailua, kaasun karkailua voi olla niin kuin erilaista ja useimmiten ehkä puhutaan siitä virtsan karkailusta ja siellä on sitten myös paljon erilaisia virtsan karkailutyyppejä. Voi olla pakkotyyppistä, ponnistustyyppistä, sekamuotoista näistä molemmista, ylivuotoa, yliaktiivista rakkoa, neurogeenista rakkoa, eli hyvin niin kuin erityyppisiä siellä. Ja sitten tosissaan voi olla just sitä kivun tunnetta joko siellä lantion pohjassa tai jossain muualla, esimerkiksi siellä keskikehossa, selässä, epämääräistä kipuilua ja sitten paineen tunnetta, voi olla joskus liittyy vaikka laskeumaan tai laskeumiin, laskeumiakin on erilaisia ja sitten yhdyntäkipu, niin tämmöisiä esimerkiksi siellä voi nähdä. Ja tosiaan se hengityksen kautta, jos ja kun se pallea ja lantionpohja toimii yhdessä, eli meidän niin kuin tärkeimmät hengityslihakset
eli pallea tämmöisenä kattolihaksena toimii yhdessä sen lantionpohjan kanssa hengittäessä nouste ylös ja alas, niin jos se hengitys on kovin pinnallista, niin sitten se voi taas vaikuttaa just sinne niin kuin yläkehoonkin esimerkiksi, ja sitä kautta vaikka just sinne selkään vähän ylemmäs, että onko siellä jotain epämääräistä kipua, mikä ei ole selvinnyt vaikka muulla tavoin, tai paljon muutakin, ihan semmoista yleistä jännittyneisyyttä. Kysykää tosiaan vaan sitten, jos tulee jotakin mieleen, varmasti aina jotakin unohtuu tässä sitten selittäessä. No mitenkäs sitten lantionpohjan hyvä kunto näkyy? Mitä se tuntuu ihmisistä? Joo, eli tuosta oikeastaan just aasinsiltana, niin sehän näkyy juurikin hyvänä ryhtinä ensimmäisenä. Eli se on niin tärkeä se pohja siellä syvillä keskivartalon lihaksille, eli lantion pohja lihaskalvoyhteyksien, eli faskiakalvoyhteyksien kautta niin aktivoi syvät selkälihakset, syvään poikittaisen vatsalihaksen, ja sehän on valtavan kokoinen vielä se syvä poikittainen vatsalihas, eli parhaimmillaan se sytyttää ikään kuin valot sinne keskivartaloon, ja sitä kautta sitä sun ryhtiä parantaa, mutta myös yhdessä taas sen pallean, eli sen myöskin syvän tämmöisen kattolihaksen kautta siellä vatsakapselissa, ja sitä kautta sitä sun ryhtiä parantaa ja pitää sitä yllä. Ja myös sitten just selkäkipuja voi vähentää ja parantaa kaikkia näitä edellä mainittuja oireita, jos siellä semmoista on. Ja myöskin sitten paineen tunne ja paineen säätelyssä erittäin tärkeä taas jälleen siihen hengitykseen liittyen, niin ajatellen vaikka sitten jotain liikuntasuoritusta tai vaikka taakan nostamista, että joku kuorma, mikä pitää nostaa, niin se pitää se lantionpohja, se syvä kore sieltä niin kuin aktivoida ennen kuin ponnistaa, ennen kuin nostaa jotakin. Ja myös tärkeää tunnistaa, että se on niin kuin oikeasuuntainen se aktivoituminen siellä lantionpohjassa, eli ylös sisään. Mutta siitä kohta lisää, mutta että tämmöinen niin kuin hirveän monessa asiassa niin kuin näkyy sitten siellä arjen toiminnoissa sit loppupeleissä. Aika iso kompleksi kaiken kaikkiaan. Kyllä. Onko se nyt sitten vaan synnyttäneiden naisten asia vai onko se? Mitä siitä mieltä on? Niin, aika monesti ehkä se yhdistetään tuo lantionpohjan oireilu niin kuin siihen, ja onhan se niin kuin iso asiakasryhmä on niin kuin raskaana olevat ja synnyttäneet ja naiset useimmiten, mutta ehdottomasti lapsilla, miehillä, ikääntyvillä ihmisillä, kaiken kaikkiaan kaikki me ikäännytään, niin kyllä ehdottomasti kuka tahansa voi kohdata näitä ongelmia, ja tosissaan ihan tällaiset psykososiaaliset tekijät voi vaikuttaa, nykyajan stressitekijät, tämä niin kuin paljon istuminen vaikuttaa, ja meidän elintavat, voi olla, että paino vaikuttaa, ja leikkaukset, erilaiset komplikaatiot niin kuin siellä lantion alueella, vatsan siellä alueella, tämmöisiä niin kuin erilaisia tekijöitä. Mutta tosissaan niin vielä muistutan tuossa, että juurikin tämä, että se voi olla ehkä yleinen käsitys, että ei välttämättä se liika heikkous, vaan hyvä muistaa, kun nykyään esimerkiksi hirmu trendikästä on niin kuin tämä paljon liikkuminen, ja se on hirveän hyvä asia, että paljon liikutaan, mutta sitten vaikka, että jos paljon niin kuin raskasta fyysistä liikuntaa harrastaa, on ikä mikä hyvänsä, niin voikin olla, että tilanne meneekin siihen, että on niin kuin ylijännitystä ja niin kuin ylikuormituksella myöskin ne lantionpohjan lihakset. Että hyvä huomioida se, että silloin ei ole supistumiskykyä enää, että jos on tavallaan koko ajan jännityksessä se lantionpohja, niin millä sä enää sitten supistat, kun sä tarvitsetkin vaikka trampoliinilla hypähtäessä niin lisää niin kuin tuen sinne, niin sehän se pettää tavallaan, niin, se on jo valmiiksi niin kuin jännittynyt, että tämmöisiä jänniä tekijöitä siellä on. Eli monenlaisia, tosi laaja skaala. Ja laaja skaala. Mutta hei, mitä sitten voisi tehdä? Olisiko sinulla joku, mitä me voitaisiin tehdä meidän lantionpohjan hyvinvoinnin eteen? No joo, ehkä niin kuin just se ennaltaehkäisy, että niin kuin muistutan, että ei ole mitään niin kuin yksittäistä ohjetta, että nyt tällä sinä nyt mustavalkoisesti yhdellä ohjeella pärjäät lopuelämää, vaan tämä hyvin yksilöllistä ja hyvin niin kuin semmoista
että tiedostat ja tunnet oman kehoon. Ja ehkä niin kuin tästä voisikin lähteä siihen, että siihen hengitykseen ja siihen omaan kehoon ja oman asennon tunnistamiseen, niin voidaan vaikka saman tien tehdä yhdessä tässä tämmöinen harjoitus. Niin voit istua vaikka siellä kotona tai missä oletkaan tällä hetkellä, niin istu ihan perusryhdikkäästi jalkapohjat tuettuna sinne alustalle ja vähän se oma niin kuin ryhti, että mikä sinun niin kuin ryhdikäs asento on. Et sinnekin semmoinen pehmeys ja lempeys toki, että olet ihan mukavasti istuen. Ja lähdepäs vähän kuulostele, vaikka ihan silmätkin kiinni, että hengittele vaan muutamia kertoja, ehkä vähän syventäen nenän kautta sisään ja sitten suun kautta ulos. Vähän kuulostele sitä sun keskivartaloaluetta, että kun sisään hengität, niin annatko sinä vatsan laajentua? Vähän niin kuin ajattelet sateenvarjoa, että se laajennisi sisähengityksellä jokaiseen sivuun, eteen, taakse, sivuille, kaikkialle. Vatsa saa siis rennosti kummuta, eli silloin aktivoituu pallea, se kattolihas siellä. Nyt pitää kysyä, onko se sateenvarjo? Se sateenvarjo on täällä näin pohjalla. Tässä niin kuin olisi tässä sateenvarjo täällä. Niin, joo. Kyllä, ja voit vähän tarkistella ja vaikka kokeilla vähän käsilläkin, ja jos on sulla vaikka peili, mistä katot, niin että kun hengität sinne sisään, niin ei lähde täältä kohoamaan, ei aktivoidu kaulan lihakset, vaan täällä niin kuin keskivartalokapselissa tapahtuu se sisähengityksen laajentuminen ja uloshengityksellä sitten supistuu ja menee keskelle ja niin kuin alas. Eihän jännitetä kasvoja. Niin ei jännitetä mistään. Et vähän sitä voi niin kuin välillä ottaa sellaisia hengitysharjoituksia, kuulostella, että hengittääkö sillä pallealla, antaa vatsan kummuta. Ja niin, ettei hirveästi mitään ääntä kuuluisi siitä sisähengityksestä. Ja täällä kaulalla ja täällä ei tapahdu. Ei nouse hartiat, vaan se tapahtuu täällä vatsa-alueella. Ja kun ulos hengität, niin siinä voi vähän korostaa sitä. Ja nyt jos haluat vaikka puhaltaa siinä paikan päällä, niin kuin vähän, että puhaltelet, kuuluu semmoinen suhina ääni, vähän niin kuin kynttilää puhaltaisit sammuksiin, niin mitä tunnet siellä vatsan alueella? Eli siellä voit vähän tietoisesti kuulostella, puhaltaa, fiilistellä, että lähteekö vähän supistumaan vatsalihakset, ehkä mieluiten myös tältä vähän alavatsasta. Ja semmoinen niin kuin imunoste sisään ylös. Ja pikkuhiljaa tuohon voisi ottaa myös juuri tätä, mitä on tuonne kirjoittanutkin ylös, että vähän semmoista maksimivoimaa. Eli aina ulos hengityksellä ajattele, että se lantion pohja, eli häpyluun ja häntäluun välissä, istuiluiden välissä, eli kestää sun alustaa vasten oleva alue, niin ulos hengityksellä lähtee kohoamaan imunoste sisään ylös. Ja sisähengityksellä rentoutuu ja laskeutuu. Ja myös sitten sisähengityksellä taas täällä laajenee vatsakapseli. Mutta tätäkin on hyvä niin kuin rauhassa harjoitella joskus aina omassa hiljaisessa hetkessään ja näin, että uloshengityksellä supistuu ja tosiaan siellä tapahtuu jo automaattisesti toimiessaan hyvin se lantionpohja siis nousee uloshengityksellä ja sisähengityksellä laskeutuu. Onko se vähän niin kuin uloshengityksellä vähän niin kuin hissiin nostaisi lantion pohjasta ylöspäin? No voi vähän kuvitella vaikka semmoista hissiä, joo, kyllä. Niin ylös kun saa. Joo, ja kyllä. Ja toki niin kuin tässä sitten pitää muistaa, että niin kuin missä tahansa lihasvoimaharjoittelussa on maksimivoimaharjoittelua, kestävyys ja nopeusvoimaa, niin jos olisi jotain nyt tämmöistä oireilua, niin alkuun voisi ajatella just hengityksen kautta, eli aina ulos hengityksellä supista, sisähengityksellä rentouta, mutta niin kuin ehkä semmoinen yleisesti, jos jotakin haluaisi tällä nyt yleisohjetta antaa, niin semmoinen tutkitusti tehokas on niin kuin se maksimivoima näistä voiman tuottotavoista, niin just se maksimivoima 100% siitä olemassa olevasta voimasta.
Ja sitten voisit niin kuin rentoutella sellaisen tupla-ajan, 5-8 sekuntia pitoa. Mutta just alkuun ehkä voi olla ihan hyvä, että saat sitä tietoisuutta, tunnistamista, että pystytkö sinä tunnistamaan ylipäänsä sen lantion pohjan nyt tässä hetkessä sen kohoamisen. Ja onkin tuonne kirjoitellut, että ihan semmoinen testi niin kuin vaan kertaalleen tehtynä, että sä niin kuin käyt vessassa, kokeilet niin katkaista se virtsasuihku siinä aika alkuvaiheessa, annat vähän tulla virtsaa ja sitten katkaiset, niin silloin sulla on yhteys sinne lantion pohjaan. Hyvä testi, silloin ok, mutta on juuri ne samat lihakset, millä tuo supistus sitten tehtäisiin. Ja tosiaan siellä on siis 3 tasossa lihaksia ja naisella 3 reiän ympärillä kahdeksikkomaisesti menee niitä lihaksia siellä. Siellä on paljon lihaksistoa jos sinä saat jos sinä saat jostain niin kuin kiinni vaikka sen, että okei, peräaukon niin kuin supistat, rypistät ja sitten tätä niin kuin emättimen suuaukko, virtsaputken suuaukko, nehän on semmoisena könttänä meidän aivokuorella edustettuna, että ne on huonosti siellä siis edustettuna, että jostain jos saa tavallaan kiinni, että mikä se olisi se niin kuin, mikä sulle on helpoin, usein se on niin kuin peräaukko, mikä on niin kuin helpoin tunnistaa, että minkä niin kuin supistat, niin sitä lähdet niin kuin aktivoimaan. Mutta taas se, että nosta ylös sisään, että mitään ei niin kuin synnytetä, ulosteta, vaan paineta niin kuin alaspäin, vaan se on niin kuin kohotus. Joskus sanoin, että semmoista imua nostetta sydäntä kohti. Joo, tämähän lähtee rönsyilemään tämä mun tarina tässä pitkästi, mutta meillä on muutama 8 minuuttia aikaa. Joo, hyvä. Mutta että tosiaan niin että semmoista armollisuutta myös siihen, että jos vaikka huomaat, että on kadonnut se yhteys, eli se voi kadota tässä elämän aikana, vaikka sen olisi tunnistanut, että siellä onkin jotain tapahtumia, vaikka juurikin niitä raskauksia ja synnytyksiä, että ei ole oikein tunnistaa enää sitä aluetta, niin pikkuhiljaa se sieltä sitten kyllä lähtee löytymään uudestaan, mutta että toi virtsankatkaisu on semmoinen hyvä testi kertaalleen. Ja sitten jos ei oikein sitä niin kuin tunnista, niin just se lantionpohjan fysioterapeutti voi olla siinä se apu, että menet vastaanotolle ja lähdetään yhdessä niin kuin tutkimaan, että miksi se yhteys on kadonnut. Just, joo. Eli siinä voi ollakin se aputarpeen jo, että jos ei sitä. Mutta jos oikeastaan niin tunnistaa, niin se on hyvä homma. Mutta muistakaa se, että nyt jos siellä istut ja nyt lähdit vähän jo reenailemaan siinä, niin huomioi sitä, että mikään ei, niin kuin, pakarat ei aktivoidu. Täällä ei tapahdu mitään pinnallista heilahdusta. Monesti tapahtuu semmoista, että koko vartalo lähtee jännittymään, vaan se on siellä lantion pohjalla. Juurikin siellä kohteessa. Eli semmoinen vähän niin kuin salainen treeni. Salainen treeni, joo. Sä suosittelisit, kuinka useasti tämmöistä salaista treeniä voisi tehdä? Joka hetki vai? No joo, ja tässäkään ei ole sitä yleispätevää, että taas pitää muistaa, että jos siellä on se ylijännittynyt lantionpohja, niin sittenhän se ei ole se hoitomuoto se, että sitä vaan supistellaan menemään lisää, vaan paljon muutakin, eli sitä pitää yhdessä miettiä, että miten sitä rentoutta ja muuta sinne saadaan, mutta sitten toki semmoista ennaltaehkäisevyyttä, niin yleissuositus, käypähoitosuositus siellä 2-3 kertaa viikossa kannattaa niin kuin tehdä, mutta jos on jotain oireilua, niin hyvin usein sitä pitää tehdä, että se on tehokasta, niin ihan semmoinen 3 viikkoakin tehokkaasti melkein joka päivä lähtisi suunnittelemaan, että aina sitten kuitenkin tulee päivä, kun sen unohtaa, niin ihan useamman kerrankin silloin tällä. Mutta semmoinen niin ennaltaehkäisevä, niin kuin, että hei, tunnistaa sen alueen ja just sitä monimuotoista harjoittelua sinne. Että... Kyllä. Sitten jos mennään eteenpäin, niin miten nämä muut, tämä niin kuin yleensä liikunta, niin se tukee lantion pohjaa? No joo, kyllä. Eli tosiaan, niin, toki voi just käydä niinkin, että se on yliaktivoitu se lantionpohjakin, että jos olet kovin niin kuin urheileva, niin sehän sieltä niin kuin on töissä hirmu herkästi mukana kaikessa. Mutta juurikin se, että sinä käyt vaikka kävelyllä ja liikut yleisesti, että pysyt aktiivisena, niin kyllähän se sieltä niin kuin saa niin kuin sitä sytykettä paskioiden kautta ja parhaimmillaan toimii ihan hyvin. Mutta joo, sitten tosissaan niin
nyt tässä vielä vähän toisintoa, niin juuri tämä ryhti on niin kuin osa ja ehkä se asentojen tunnistaminen ja myös sitä ehkä periferioita tarkoitan sillä, että vähän niin kuin sieltä muualtakin päällään, kun pituutta haet, aktivoi sekin jo lievästi sitä sinun kannattelua, eli jotenkin sitä asennon ja oman kehon aistimista ja tunnistamista. Kyllä. Ja siis, että ottaa yhteyttä ammattilaiseen. Niin, kyllä sitten. Niin, siinä vaiheessa, jos tuntuu, että ei omat keinot riitä ja et oikein tiedä, mistä lähtisi liikenteeseen, niin asiantuntijan luokse ehdottomasti. Mitä sä sanoisit sellaiselle ihmiselle, joka niin kuin epäilee tai miettii, tai että no ei minä nyt oikein kehtaa, en nyt tahdin lähteä, että ei minulla mitään, niin mitä sä sanoisit rohkaisuksi? Joo, kyllähän se hyvin yleistä on niin intiimi asia, että tämä voi tuottaa semmoista häpeää, ja varsinkin jos oireilee voimakkaasti, niin semmoista häpeän tunnetta ja näin, mutta myös ehdottomasti niin kuin rohkaisen, että asiantuntijat, ammattilaiset on sitä varten, että sinne vaan kaikkien tunteiden kanssa ja mukaan, ja ei tarvitse hävetä, että joka viidennes kärsii tälläkin hetkellä virtsankarkailusta. Joka viidennes. Kyllä, että se on hyvin yleistä ja sitten tosiaan kolmannes kärsii niin kuin lantionpohjan toimintahäiriöistä. Että se on vähän vaiettu vaiva ja vaiettu alue edelleen, mutta rohkeasti vaan ja sitten yksilöllisesti aina sit katsotaan yhdessä, että mikä se olisi se paras apu jokaiselle. Ja ammattilaisiahan löytyy niin kuin ympäri Suomen nykyään ja koko ajan enemmissä määrin. Kuitenkin Suomessa koulutetaan lantionpohjan fysioterapeutteja, niin on niin kuin varmasti jossakin sitä apua saatavilla lähialueellakin, jos vaan niin kuin selvittää. Kyllä, tuossa seuraavalla meillä olikin, että miten sitten näistä lantionpohjan fysioterapeuteista. Joo, kyllä. Ja sitten toki voi mainita, että jos ei oikein tiedä, mistä lähtisi liikkeelle, niin semmoinen kuin pelvikus.fi, niin siellä on niin kuin listausta, voi sieltä katsoa, että onko omalla alueella lantionpohjan fysioterapeuttia, ja siellä on myös ohjeita, ja sitten käypähoito.fi ja sieltä lantionpohja alueen asioita, niin löytyy myös niin kuin perusohjeita ja lisää tietoa, että niin kuin tietoa kyllä löytyy semmoista asiallista tietoa. Oliko se Pelvikus. Pelvikus.fi, eli pelvikus.fi. Kirjoitatko Antti sen sinne tekstikenttään? Pelvikus.fi. Joo, kyllä. Ja onko kysymyksiä sitten? Meillä Antti on moderaattorina täällä ja teknisenä tukena, niin onko Antti tullut kysymyksiä? Tällainen kysymys, että mitkä on yleensä tehdä virheitä paljon. Aha, onpas hyvä kysymys. Että tämmöisiä, niin kuin, että jos nyt itsenäisesti aloittaa harjoittelun, niin mitkä olisi sellaiset yleisimmät virheet, mitä siihen voisi? No just se, että ei ole mitään yleispätevää ohjetta kaikille varsinaisesti, vaikka tuossa jotakin yritettiin vähän kirjoittaa ylös, mutta vaan pitää niin kuin muistaa se jokaisen oma tilanne, että pitää huomioida se yksilöllisyys, että mikä siellä oikeasti on se kokonaisuus taustalla niitä oireita tuottamaan. Ja sitten just tämmöinen hengityksen huomioimattomuus esimerkiksi voi juuri olla siellä isona tekijänä, se vatsanpaineen säätely siinä, jota ongelmatiikka ja ei tunnista sitä, ei niin kuin tunnista, ei pysty eriyttämään sitä supistusta ja missä kohteissa tämän pitäisi tapahtua. Eli vähän väärä liikesuunta voi olla, ehkä myös se, että liian vahva, liian heikko tekeminen siellä, eli sitä pitää vähän niin kuin tarkentaa, että se on tosi semmoista niin kuin hienosäätöäkin välillä, että mistä siinä oikeasti on niin kuin kyse siinä yksilön oireilussa. Ja sitten ehkä semmoinen samaan toistu, että ei tule mitään progressiota eikä vaihtelua, mutta monipuolisuutta siihen harjoittaa. Joo, niin, kyllä. Onko se Antti muita kysymyksiä? Muita kysymyksiä ei ole tullut. Mutta siis kaiken kaikkiaan äärimmäisen tärkeä asia, joka kohtaa useita meitä suomalaisia. Ja
Ja jos ajattelee, niin siellä ottaa vaan yhteyttä siihen omaan alueen Lantionpohjan toimintaan erikoistuneeseen fysioterapeuttiin. Kyllä, ehdottomasti sinne. Tai sitten just urologi, gynekologi, voi olla myös reitti mutta toki usein he saattavat sitten ohjata eteenpäin lantionpohjan fysioterapeutille oireiden niin kuin tilanteen mukaan, mutta kyllä. Mutta että apua löytyy. Rohkeasti vaan matkaa. Ja. Tervetuloa tänne. Meitä on minä Taru ja sitten Minna toinen sitten täällä kunnon paikassa lantionpohjan fysioterapeutteja, että parikin kappaletta löytyy täältä meiltä. Kyllä. Hyvä. Mutta tässä vaiheessa Tarulle kiitoksia ja sitten vielä teille kaikille muistutukseksi, että syksyllä vielä yksi hyvä webinaari meillä jäljellä, eli 19.11. samaan aikaan kello 8.30. Puhutaan Kelan ORAS-kuntoutuksesta, joka on tarkoitettu semmoisille työssä uupuneille ihmisille lievään ahdistukseen, masennukseen tai sitten univaikeuksiin. Mutta niillä asioilla tavataan sitten 2 viikon päästä. Kiitoksia ja tulkaahan kuulolle. Hei hei! Kiitos, hei hei!